Noniin. Nyt me maistettiin joten nyt mennään tähän. Mä pausataan tän nyt. Kattokaa tätä! Holy shit! Täältä yksi jäätelö. Täältä se näyttää, avataan tää. Täältä tää jäätelö näyttää niinku näin ulkoa päin, kato. Kato Jone. Joo. Nyt maistetaan. Maku. On vähän kylmää. Aika hyvää kyllä. Aika hyvä. Turkin pippurijäätelö saa multa 4,5. Mä ajattelin 0/5. Ei vai. Tää on mun mielestä 4,5/5. Tää on aika hyvä. Tää on niinku vähän parempaa kuin toi. Ja niinku 4/5. Niinku tässä luki, niin tää on hot gold. Eli Tulinen ja kylmä. Mutta tänään tulee vielä yksi video ja se on Brawl Stars video. kumpi voittaa? Ehkä tää mun mielestä. Mä otan sitä. Tähän se nollaa. Toivottaa puolelle pisteelle. Puolelle. No hyvä. Tääkin on. Tänään tulee uusi video, se on Brawl Stars video. Me pelaillaan Jonttuvammon kaa. Ja ehkä on kummankin. Niin. Nähdään seuraavassa videossa. Moro.